No niin, oikein mahtavaa päivää ja tervetuloa. Täällä on meillä ihanan raikas Suomen mestari paikalla. Katsellaan tänään vähän missä talvikuosissa ollaan täällä Siekkilän maisemissa ja miten peli luistaa. Varmaan tässä ihan perus tuloskiessiä pelaillaan ja nautitaan säästä, vai mitä? Kyllä, katsotaan mitä tulee. Lähdetään duunaamaan. Eka väylä. Kyllä. Suomen mestari saa aloittaa puuhat ja millä lähtee heittymään? Explorerin, nice. Emerson Keatin tämmönen. Emerson Keati. Onko aika kiva? Eiks aika kiva? Pitäis olla ihan jees. Tii on kyllä ihan kiva myös. On, tosi kiva. Anaksilla. Joo, ei tässä muuta. Pitkäks painaa? No vähän isolla lantulla. Ai saamari, täällä lunta. Ne vauks kaikki hyppiä. Nice putti. Jaa. Yeah. Siinä on Pirkko putti. Hyvä paari. Joo. Joo. Heitetään tää kakkosväylä vähän lyhyempänä kuin toi mun luistirotani. Jep. Pitää nostaa tästä. Ei se kun 7 metriä vaan lyhenee, niin ei paha. Se. Sit. Eikä se sisällä oo. Oi oi. Hyvä paari. Hyvä putti. Polattu. Kolmas väylä. Jep, mutta ai, kato, aika hyvin. Juu. 4 vai 5 metriä sieltä. Juu. Aika hyvin koulutettu. Tyyli holari tai jotain. Tyyli. Feidin. Skippi. Ei se holari on, mutta se on hyvä. Se on hyvä hei. Hyvä nostellus. Last puttaa ohi. Näin. En mä semmosta tee! Kesäinen mies Siekkilässä jo kädessä. Koiran kiekko. Mut PVG oikeasti. PVG approved. Kyllä. Tällainen frisbee. Todella ihana frisbee. Menee koriin olis kivää. Koriin. Joo. Aika millis. Ostakaa biitti. Baitti. Minä heitän viholliselle. Vihollinen. Minä olen sinun vihollinen. Pidä kaverisi lähellä ja viholliset vielä lähempänä. Meitsi kantaa selässä vihollinen. Aha. Jou. Pikku skippi. Aika kiva. Tänne tuli aika kivasti. Ei missaile näitä. Mulla on tossa tommonen ehkä 4 metriä. Noin. Jäi. Niin kuin varmaan ihmiset ovat huomanneet, niin mestarillahan on lattarin bagi ja mies on kokonaan latitudea ja fribaastorea täynnä sydämessään. Niin niin mikä keissi, äijähän taisi saa sponsorit. Kyllä, latitude alkoi sponsoroimaan ja sitten fribaastoreen tiimissä kanssa. Niin iso kiitos teille. Kyllä, se on kyllä hienoa, että sait niin isot sponsorit ensi kautta. Ja toivottavasti jatkuu vielä menestyksen taival ja
miksipä se ei jatkuisi. Kysymys kuuluu, että haluaisitteko nähdä Nestorin In The Bagin meikäläisen kanavalla? Niin. Ja kommentoikaa ja pistäkää tykkäys, vaikka niin tietäis, että haluatteko nähdä. Ja lisää Nestoria varmaan videoille, koska en meitsi heitosta tuu mitään. Pitää saa joku ammattilainenkin näyttämään. Mut eiköhän jatketa heittoja. Oi että, kun pitää nätisti. Ai. Hetkone. No. Mitkä nää tuulet oli? On se putilla. Oh. Tästä otetaan vähän tosi huono putar. Putting stance. Ai että, hyvä. Hyvin starttaa jämpähäivä. Päivän ensimmäinen kamera kädessä niin sanotusti. Eikä hätää, että menisi ohi. Isol hyssäl. Meinaa. Lennä. Aika lähellä. Lähellä. Nahis. Ei se sen vaikeampaa. Tullut katsotaan jatkuko pörön saanti vielä Nestorilla. 6-6. Jep. Väylä 7. Humpu väylä. Lähdetään hakemaan semmoista speeping haisereita. Siellä. No. Joku puttu. Nyt lähtee Ricky vai Soki Dessu? Aika vakaa Dessu pitää olla. Nyt on hyvän näköinen linja. Äsken se tuli paarit. Molemmille saettiin vähän kiekkojakin. Lähdetään haastaa porella. Jep. Pelon. Näkee mit, ei tästä näe mitään. Aurinko paistaa niin paljon. Mihin se meni? Pitää tulla aika hyvin siellä tulleella. Noin. Ja nyt helvetin tarkasti mihin se menee. Ois sama kuin jättänyt roskakoria tuohon heti. Very nice. Yes. Hyvä börö. Oho. Jaa, täällä on vähän vaan. On vähän. Halleluja, siellä tuulee. Explorerifi lippas aika kivasti. Kestää vielä feida. Oho! Tuliko skipit video? Tuli. Herranen aika. Ihan hyvä haku. Skipillä yritän. Skipillä pönttöön. Sitten hyssää. Hyssää. Koira. Puut. Puut sen ohi. Aika korkea. En näe kiekkoa. Se osui johonkin oksaan vielä tuonne, mutta eikö se ihan putilla ole? Hetkonen. Se on semmonen 15 metriä.
Kyllä. Eero vei muhun noorit. Ahaa. Kerro ne aika mikään rypeys. Se oli kyllä. Se on millis kuitenkin, ei se mitään väliä. Noin. Lähdetään rotalla. Opisko? Aha, nyt kamera vähän. Joo, ostetaan kädet jo. Korilla. Ja, pure. Tuossa on rottaja. Pöntössä. No. Tulee foreja. Ihan hyvin hollella. Good heitto. Yes. Tuhkakuppi. Missä kiekko menee? Siellä. Riittää tässä nyt vittu putata virkkaa sisään, kun ei saa edes niin. Stanssia. Hei! Come on! Come on! No niin, tässä väylän 14 tiin vieressä kysymme pari kysymystä herralta. Ja joo, mites tuo ensi kausi ja milläs kisalla starttaa äijä kausi? Millä se starttaa? Puula Spring Open. Sama kuin mulla itseasiassa. Onko tulossa paljon kisoja nyt kaudella? Paljonkohan niitä on? 15? Aika ehkä. Kiva. Kiva nippu. Varmaan tulossa vielä vähän lisää kuitenkin. Voi olla, mutta ainakin 14. Joo, eli Nestoria varmaan näkee aika isoissa kisoissa kuitenkin, että Suomen kyllä. Isoissa kisoissa ainakin. Onko ulkomaille äijä lähdössä? Kyllä, sinne Euroopan Pro Tour Järva Openiin ja Estonia Openiin. Joo. Jenkkeihin onko tietoa, lähteekö äijä tänä vuonna vielä? En usko, että tänä vuonna, joo, mutta katsotaan sitten myöhemmin. Jep, ei kai siinä. Jatketaan viskomista. Jatketaan ihmeessä. Uiuu. Kyllä se meni läpi. Aika kivasti läpi. Vittu mikä strippari. Tykätkää yhtään putti menee toriin. Jep. Ai ai. Saatte tykätä muutenkin. Saatte tykätä. Jos tuo menee. Ei. No. Voitte sit tilata kanava. Joo. Noin. Ai että mikä heitto. Siellä Eero puttaamassa paaria. No, mun kekkohan tuli tähän. Se oli kyllä hyvä heitto. Kiitos. Ei. Viimeinen puu. Viimeinen puu. Oho. Juu. Nyt ollaan paikka out of boundes. Oho. Joo. Tuli vähän sormikamera eteen. Viisin.
liukuu korjalla. No, se on tuplavogi. Kivan näköinen. Kyllä tuli sinne väylän reu. Mulla tuli tähän taas nostolle. No, nyt tuli ihan vittu hyvä. Niin sä heitit. Manda yli. Aa, no. Hei. Molemmat missäs Mando? Tää meni hyvin. Sinne. Hei, helvetti. Hyvä putti. Se on millissä. Nää niinku tuo heiton jälkeen voisiko syö millä? Fiiliksillä ei ole. Onko? Miten menee? No totta. Ja jees. Äskeistä pogia lukuun ottanut. Niin. Että näin. Ja tälleen. Kyllä. Olis muuten oikeesti? No, aika lähellä. Väkieste. Kori. Noi. No niin, taas haastattelun pariin. Minkälaista treeniä näin niinku talvi aikana ei ole ollut? No, oon käynyt täällä Siekkilässä heittämässä ja sit meillä on seuraava kuplahallivuoro. Kyllä, kerran viikossa. Kerran viikossa lauantaisin, eli tänään on meillä vuoro. Jep. Sit mä oon vähän käynyt tekemässä kuntopallolla ja kahvakuulla vähän treeniä. Come on, nice. Semmosta. Ei ole lähtenyt sellaisellekin. Jumpille. Noin, no se on ihan hyvä. No, mutta mitäs vielä ensi kauden tavoitteita? Onko mitään sellaisia tiettyjä, missä halusit? Ei nyt mitään tiettyjä, mutta jos nyt lähtee silleen, että jos parantaa ensi kaudesta niin. Aina. Jos joka kausi parantaa edellistä kaudesta, niin kyllähän ne sitten loppujen lopuksi on aika hyvä. Kyllähän se näin on. Mutta onko sellaista pientä rating-tavoitetta? Onko mitään pientä? No kyllä nyt yli tonnia pitää niinpä päästä. No ei ole nyt kahden vaille tonni, eikö se on näin? Kyllä pitäisi sinne päästä ekaan kisan jälkeen. Kyllä, mutta hei, eiköhän me jatketa vielä kaksi väylää tässä viskotaan ja pidetään hauskaa vielä. Kyllä. Jep. Sivuuttaen vaan. Oho! Keskellä väylä. Tuohan mä yritinkin. Jep. Se vaikka. Siellä tippuu. Ai. Pitihän sen vielä osuu. Neljä sormen pore. Juu. On tää kiva laji. On. Yippee kierros heitä. Kippii. No niin, sellainen kierros. Ei kai siinä. Mikäs oli äijän tulos? 11 alle. No, mulla taas oli se 3 alle. Ja kyllä se näytti siinä keskivaiheella kiesi ihan hyvältä, mutta sit se jotenkin pusahti. Mutta... Nää on näitä. Nää on näitä. Mut ihan hauskaa oli kyllä. Hyvää ilma oli ja hyvää seuraa. Ja ihan hyviä heittojakin oli välillä. Oli kivaa. Oli kivaa. Pistäs tohon. Mut hei, oliko sulla vielä jotain?
Olis voinut mennä paremmin, mutta... Kyllä. Ehkä mitään. Mut hei, me varmaan nähdään seuraavissa videoissa. Pysykähän kuulolla ja tilaakaa kanavaa ja tykätkää videosta ja kommentoikaa. Niin, tykätkää ja kommentoikaa, jos haluatte nähdä Nestori Tuhkosen Intebagin. Intebagin. Intelaukku. Mutta, jees, nyt lähdetään oikeesti. Hei, moi. Hei. Ja moi.